ihan just mun jouskarin nimeä. Voin kuvitella. Et koskaan arvoa mikä se on. Hei mä en saanut kutsua. Venäjä. Hei mä en saanut kutsua. Hei mä en oikeesti saanut kutsua, eikö saanut? Nyt sä sai. Niin. Noniin. Mistä sen näkeesi? Sitten kun me nähdään se sit kun sä käytät sitä. Joo. Mut se on vähän niinku samasta, mutta ei suoraan. Venä, miksi mä pystyt kirjoittamaan tuolla? Tää tilee mulla ihan vitusti. Aha. Likkyy. Se on hyvinvointini. Hyvinvointini on vaakalaudalla. No Frans on kyllä ihan kokonaan vaakalaudalla. Siis vittu sä oot hauska. Joni sä oot ihan muotisessa. Penikseni. Olet laanani mun, olit patjani mun, silloin kun mä sammuin hotellihuoneeseen. Olet Tatjanani mun, tuskin koskaan onnistun saamaan viisumia vuokses uudelleen. Hei, Frans, oo jo hiljaa. Pepe, mut suosta vojoilaskin, mitä mä etsin. Onks Piikkinen kahdella vai yhdellä? Piikkinen. Se on niin. Ei se voi nyt Piikkinenkään olla. Mä voi kai! Mitä? Jäi aika hyvin HP4. No tapas sillä, anna Joni kattoo mikä se on tapan mutsilla. Mutsis. Missä sä oot? No mä teen yläpuolella. Se spavni. Älä ammu mua. No ei mä oo scout. Oho. Vittu. Mä tapasit joku random. Mikä sä oot? Onks toi Tää. Get wrecked. Oota nyt. No niin sieltä tulee jouskarimies. No niin ammu mut Fransilla, niin mä näen mikä sen nimi on. Mä otin screenshotin. Mikä sen nimi on? No kato se, menkää spavniin ja katot se. Oo paikallaan. Näetkö sen descriptioni? Mitä siinä on Meidän kiivi. Meni vähän yli. Mä tuun medikillä. Ootteko te missä te ootte? Noniin. Frans, ammu! Nyt sitten Ammui. saatanan pajapääs. Frans saat ihan hyödytä. Kato sillä on nuoli päässä. Kato sitä. Ammutaan se. Tulee. Nyt tulee demo. Ammu se. Vaikka hoitaan nyt lähti. Krittaan se hengiltä. Mä arvasin. Mut ei se kuollu. Hei. Miten sä sait ton, Frans? Miten sä sait ton achievementin? Mä saanut tota. Mä kävin lätkässä se hengiltä. Oikein. Hoida se. Oli FPS-laki. Saat hyödytön. Frans, susta ei oo mitään hyötyä. Frans, sä oot turha. Enemmän kuin susta.
Frans, mitä mamille ja papille kuuluu? Sama. Oho, kato, toi krittas mut hengit. No, gift grab. Miten mä ton sain? No niin, mitä sä teit? Onko täällä jotain pieniä paketteja? Miksi mä en oo saanut? En mä- Sä kävelit mun ruumiin yli. Miksi minulla ei ole? Miksi kaikilla muilla paitsi mulla? Hei, sulla saa mun vartiotyy. Osuin. Joo. Se kuolee seuraavasta. Niin. Noin. Noin. Hyvä poja. Tuon. Lätkäsin sitä homoa nekkua. Ha. Ha Oletpa sinä ha. vitsikäs. Vitsikäs. Aha. Enpä kerää itse. Näettekö tätä mitä tulee tuossa chattiin? Enpä kerää itse. Mä oon valmis charge. No sait vie sinne charget. No. Rekt. Rekt. OMG. Rekto. Junnut ottaa lämpöä. Oi. Oi ja pyro. Get wrecked, son. Sille jäi Mitä toi oikeesti ajatteli? Get wrecked mate. Mitä toi oikeesti ajatteli? Mä hoidan ton pyro. Mä kärkyyn sitä vaan niistä niinku Frans sun mutsias. Ha. Vittu sä kyllä oot niin fucking hauska. Joku otti itteensä. En puhuta. 3 vaihtoehtoa A, B ja C. Niin. Kalasaikusella. Kato, täältä tulee liekinheitin läpi seinästä. Missäköhän se vois olla? Toimaan uutta pimppirasian. Pilomagneetti. Otin nekkusen. No sellainen sä et ainakaan. Mitä? Niin kuka? Viimeinen asia mitä sä ajavat. Oi. Oi.